Moi! Tänään on luvassa hieman erilainen video, koska tämä aihe ei liity suoraan Suomeen tai suomen kieleen. Mä oon vaan itse viime aikoina pohtinut näitä asioita ja mä halusin jakaa ne teidän kanssa. Ja ne on kuitenkin sellaisia asioita, joihin kannattaa varautua, jos te suunnittelette muuttoa Suomeen tai muuten ulkomaille. Eli mä oon miettinyt paljon, että millä tavalla mä oon itse muuttunut ulkomailla asuessani. Mä oon nyt asunut melkein 4 vuotta yhtäjaksoisesti ulkomailla, ja vaikka tää on verrattain lyhyt aika ja mä käyn Suomessa noin 2 tai 3 kertaa vuodessa, niin mä oon huomannut, että sitä tosi helposti unohtaa ne huonot puolet. Kun mä ajattelen Suomen kesää, niin mä ajattelen lämpimiä kesäiltoja, virkistävää pulahdusta järvessä tai grillaamista auringonpaisteessa. Mutta totuus on se, että tavallisena kesänä tällaiset hetket on aika harvinaista herkkua, koska ensinnäkin Suomen kesä on lyhyt ja toisekseen silloin sataa aika usein. Kyllä hyviäkin ilmoja on, mutta niistä ei voi koskaan olla varma. Sitten taas kun mä oon jouluna kotona, niin silloin on yleensä vähän pakkasta ja lunta maassa, eikä 2 viikon aikana ei tulla kaamosmasennusta. Mutta ihan oikeesti mä tiedän kyllä, että kun et on 4 kuukauteen nähnyt aurinkoa ja sun pitäisi mennä aamulla töihin 20 asteen pakkasessa, niin siinä ei kyllä naurata. Talvi on siis Suomessa tosi pitkä ja tänä vuonna lunta tuli vielä toukokuussa. Sellaisina hetkinä mä arvostan kovasti jopa Belgian sateista säätä. Toinen asia, jonka mä oon huomannut, on se, että mä jotenkin arvostan mun perhettä enemmän. Mä oon kyllä aina ollut suomalaisen mittakaavan mukaan tosi läheinen mun perheen kanssa, mutta nyt sitä ei jotenkin ota enää niin itsestäänselvyytenä. Vaikka mä opiskeluaikana asuin 4 tunnin junamatkan päässä kotoa, enkä käynyt kotona kauhean usein, niin mä tiesin, että mä aina pystyin mennä viikonlopuksi kotiin, jos mä halusin. Nyt se ei ole mahdollista, ja varsinkin nyt tänä vuonna mä en edes tiedä, milloin mä pääsen takas Suomeen. Nyt on siis vielä matkustusrajoitteita koronan takia, niin mulla on ihan kauhean ikävä mun perhettä. Viimeinen asia, josta mä halusin puhua, on mun suomen kieli. Ja tätä te ette ehkä halua kuulla, koska mä oon teidän suomen kielen opettaja, mutta mä oon huomannut, että jos mä en puhu suomea vähän aikaan, niin sit mun täytyy hakea sanoja tai miettiä, miten sanat taivutetaan. Tää on oikeasti tosi noloa, koska mulla oli aina äidinkielestä parhaat arvosanat ja mä oon aina lukenut ja kirjoittanut paljon. Mutta älkää huoliko, mä puhun aina mun videoissa täydellistä suomea ja lainausmerkit sen takia, koska kukaan ei puhu mitään kieltä täydellisesti. Yksi mainitsemisen arvoinen asia on ehkä kuitenkin se, että mulla on alkanut tulla ässä-vika. Mä siis puhun suurimmaksi osaksi ranskaa tai englantia täällä ja suomen ässä on paljon terävämpi. Te varmaan huomaatte kans eron. Ranskalainen ässä on s ja suomalainen. Mä huomasin tämän, kun mä editoin jotain mun videota ja mä olin ihan, että mitä ihmettä, koska mä en usko, että mulla aikaisemmin oli mitään ässä-vikaa. Mutta nyt mä yritän tietoisesti korjata sen, kun mä puhun suomea. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Tää oli enemmänkin mun tajunnan virtaa, mutta mä huomaan, että mä oon käyttänyt aika monia hyviä ilmaisuja. Nähdään ensi videossa. Moikka!